Arvoisa puhemies! Tässä hallituksen esityksessä on sekä huonoja että hyviä kohtia. Ensinnäkin, jos lähdetään siitä, että tämä hallituksen esitys korjaa tätä niin sanottua kalliitten lääkkeiden ongelmaa, eli sitä, että etenkin suuret apteekit on joutunut myymään kalliita lääkkeitä negatiivisella myyntikatteella johtuen tästä progressiivisesta apteekkiverosta, joka leikkaa lääketaksan mukaista myyntikatetta etenkin näissä suurissa apteekeissa niin hyvinkin tuntuvasti. Ja tämä kalliitten lääkkeiden ongelma, on hyvä, että sitä on lähdetty ratkomaan, mutta tässä sitten toisaalta, niin kuin tuossa edustaja Reijonen edellä totesi, niin tässä nyt sitten pienten haja-asutusalueella olevien apteekkien kohdalla on vaarana, että nämä apteekit eivät sitten jatkossa pysty enää toimimaan, ja johtuen siitä, että ainakin alustavasti silloin lausuntokierroksella, kun tehtiin tällaisia alustavia laskelmia näistä kateleikkauksista, niin ne saattaisivat tämmöisessä keskisuuressa, pienessä tai keskisuuressa apteekissa jopa merkitä noin 3 kuukauden palkkakustannusten summaa, ja siellä apteekissa ei ole kuitenkaan montaa asiaa, mistä sitten voidaan hakea näitä säästöjä, jolloin sitten henkilöstö hyvin todennäköisesti olisi se säästön kohde, ja sitä myöten sitten tulisi arvioitavaksi se, että onko sillä apteekilla ylipäätänsä mahdollisuutta toimia paikkakunnalla. Ja tämä on erityisesti nyt haja-asutusalueella huoli juuri sen takia, että kun meillä tämä sote-uudistus varmasti tuo painetta myöskin sinne apteekkien puolelle, ihmiset tulevat kyselemään siellä terveydenhuoltoon liittyvistä kysymyksistä, ja meillä Suomessa on ollut asiantunteva proviisoripohjainen apteekkitoimiala, ja tällä hetkellä tietysti nyt kun sitten mietitään vielä, että miten apteekkitoimialaa ylipäätänsä lähdetään uudistamaan, niin monet ovat kokeneet, että tällä lainsäädännöllä ollaan jo heikentämässä tätä apteekkien toimintaedellytystä, jolloin sitten on helppo sanoa, että no niin, lähdetäänpä sitten uudistamaan koko apteekkitoimialaa. Ja erityisesti apteekkareilla on siellä takaraivossa se pelko siitä, että onko tämä tarkoitus nyt sitten viedä esimerkiksi erilaisten kaupan tukkuliikkeiden ja kauppaliikkeiden katetta kasvattamaan koko lääkemyyntiä ja sitä kautta purkaa tämä suomalainen järjestelmä. On huomioitava se, että tälläkin hetkellä niin meillä apteekkien lähipalveluverkosto on koko ajan harventunut, ja siinä mielessä niin kuin monilla pienillä paikkakunnilla nämä apteekit taistelee sen kannattavuuden kanssa jo tällä hetkellä, ja siinä mielessä toivoisinkin, että ministeri vielä tässä tämän keskustelun aikana toisi esille sen, että millä tavalla me pystymme varmistamaan tuolla haja-asutusalueella tuon lääkehuollon kattavuuden. Ja apteekkialahan itse on esittänyt sitä, että apteekkiveroa kannattaisi uudistaa jo sitä kautta, että lähdettäisiin ottamaan pohjaksi tämä lääkemyynnin myyntikate tai sitten tätä progression kohdalla sitä kiristämällä, että katsottaisiin kokonaisuutena tätä apteekkialaa, eikä niin kuin tällä hetkellä, että nimenomaisesti nämä pienet apteekit tässä ovat kärsijän paikalla. Wallinheimo.